Tuntuuko sinusta, että sulla on ollut viime aikoina jaksaminen heikkoa? Uni ei tule ja sä omasta mielestäsi syöt terveellisesti, mutta siltikin paino nousee. Aiheuttajana tällaisille oireille voi olla lihaskato. Lihaskato alkaa noin 40 ikävuoden tietämillä meillä kaikilla. Naisilla se on nopeampaa, miehillä vähän hitaampaa. Mä järjestän ravintokurssin, jossa sulla on mahdollisuus selvittää, onko sulla kenties lihaskato alkanut. Kurssilla me perehdytään myöskin kehon koostumukseen. Mä opetan teille, kuinka ruokavalion avulla me pystytään polttamaan rasvaa niin, että lihakset jäävät tai jopa kasvavat. Mä opetan teille, kuinka ruokavalion avulla sä saat paremman unen, jaksat paremmin ja näin myöskin hyvinvointisi kokonaisvaltaisesti paranee. Eli meillä on tavoitteena terveempi kehon koostumus, rasvan poltto niin, että lihakset jäävät ja pysyvät tai jopa lisääntyvät. Kurssin lisätiedot saat minulta osoitteesta myover40finland@gmail.com. Eli vastatkaa sinne, jos kiinnostuit ja haluat lisätietoja. Mä lähetän sulle ohjeet, kuinka valmistaudut tälle kurssille. Ja todellakin niin pääset selvittämään, että onko sinulla kenties lihaskato alkanut jo, joka pitäisi pysäyttää, koska se vaikuttaa kokonaisvaltaisesti sitten siihen terveyteen ja muuhun hyvinvointiin. Hidastetaan yhdessä ikääntymistä. Tervetuloa ravintokurssilleni tekemään ihan mieletöntä kehon koostumuksen muutosta yhdessä ryhmässä.